Okei, mutta... Joo. Ai, tää on, ei, onks tää ollut on koko ajan päällä? Kaks minuuttia kohta? No, no, kaksi minuuttia kohta. joo. Okei. Okay. <laughs> mä en edes tiedä, että sä laitoit <laughs> Tämä on Aidot, Aidot Oudot, Oudot podcast. podcast. Hei rakas kuulija. Haluaisitko tukea meidän outoa höpinäämme? Mikäli näin on, tutustu Patreon-sivuumme patreon.com kautta aidot oudot. Jakson lopussa kerromme tarkemmin. Tervetuloa meidän tämänpäiväisen jakson pariin. Tervetuloa vihdoin ja viimein. Taas huomioon. vihdoin ja viimein. Vähän siirrettiin tätä tuota aikataulua, koska on vähän tullut hommia tuohon alkupäähän viikkoa. Niin... Joten tästä lähtien tulee perjantaina kello 12 uusi Kyllä. jakso. Keskiviikkovaihto. Eihän meillä kyllä ole ollut sillä öö, semmoista niin sanottua säännöllisyyttä tai ajateltiin, että se tulee kun tulee, mutta jostain syystä se sitten meni niin, että keskiviikkoisin kello Kyllä, 12 se, rupesi se tulemaan aina niitä. Keskiviikkoon. Joo, mutta nyt sitten äh, meillä alkaa olemaan <lacht> elämä, <lacht> niin, tota, <laughs> niin sanotusti, niin me piti siirtää aikataulua. Molemmilla on paljon hommaa tässä. Joo. Ja sitten oli helpompi vaan laittaa se tuohon perjantaille, koska siellä on vähemmän hommaa kuin muina päivinä ehkä. Kyllä. Niin se on ei, niin, meillä on siis nykyään elämä, hei. pitää mm. niin, elämä alkoi. <laughs> Okei, okay, mutta joo. Mitä me käväsitellään tänään outoja tv Ohjelmia. Joo, joo. TV-ohjelmia, TV-sarjoja. Tämä nyt meni vähän silleen, vaikka me sitä alun perin mietitty, että mulla on vähän tuommoisia vanhoja sarjoja ja hennalla on semmoisia sarjoja, jotka saattaa jopa olla telkkarissa tällä hetkellä. Kyllä. Joo. No mutta varmaan aloitetaan sitten. Joo suoraan. Eli mulla olisi tämmöinen kuin Mr. Smith. Ahaa. Tämä on kasar kasarisarja 1983 Yhdysvalloissa näytetty ja tehty sarja n tuottama. Okei, mitä sä oot mieltä tämmöisestä kuin Oranki poliittisena neuvonantajana? Tää. Tarinan mahtava alku lähtee siitä, että Oranki pakenee sirkuksesta ja päätyy monien käänteiden jälkeen labraan, jossa hänelle juotetaan älyjuomaa. Älyjuoman ansiosta Orangista tulee huippuälykäs ja hän ottaa nimekseen Mr. Smith ja ryhtyy poliittiseksi neuvonantajaksi. Mm -hmm. Koko sarjan ajan Mr. Smith ratkoo poliittisia ongelmia ja sarjassa tosiaan näytteli aivan oikea Oranki. Niin. Tietenkin sen päälle, päälle puhu itse asiassa sarjan tuottaja, lainasi äänensä tälle Orangille, mutta siinä näytteli kumminkin ihan oikea Oranki. Ja... Aha, okay. Se oli puettu, puettu niin kuin puku päällä ja sillä oli silmälasit ja ja tuota, se istuu aina pöydän takana. Ja... Mä, en, no. mä en ole nähnyt sitä sen ne, vaan mä vaan kuvia siitä, joten en tiedä tarkemmin, miten se sarja meni. Mutta... Öm, Mut. Joo, auto todella. Joo, mitä? Outoa kasari. <laughs> no, se on kyllä totta. Onhan nämä ollut näitä sorminukkelekeäkin mm, <laughs> joskus mm. mutta siis joo, kyllä tämä menee siihen autoon. Ihan niin... Kyllä, kyllä. Jo. No, mikä sun autosarja siellä olisi? varmaan jokainen tietää Astral TVn. Joo, valitettavasti. No niin. Siinä on yksi siis, tota, en, en, ehkä, mä luokittelen ehkä tyhmäksi, mutta siis ennustajaa, näkiä kortilukijat, tämmöiset, niin, siis mm. ihan puhelimit se kertoo sulle, että, että <laughs> missä mennään. Voi, ennustaa sulle puhelimitse. Mun mielestä se on outoa, se pyörii koko ajan, se mm. ei vaan lopu ikinä. Tosi rasittavaa oikeesti. Niin ihmiset soittaa sinne ja tuhlaa hirveästi rahaa siihen soittamiseen. Miksi? Ihan oikeesti miksi? Ja se vaan pyörii, Miksi niin. miksi sitä lopeta? Niin, no kaikku se ei ole sinänsä laitonta ja ihmiset haluaa kertoa tarinansa livenen telkkarissa ilmeisesti. Oh my god, siis, olin, ja mä en vain Joo, onhan si Kyllähän tuossa on paljon semmoista, niin että No jotkut uskookin siihen, mutta sitten varmaan se, että yksinäiset ihmiset saa niin kuin jotain iloa elämäänsä, kun ne soittelee tuommoisia. No joo, mutta kyllä mä sitten menisin ennustajalle mieluummin sillä, että se kattoo mua suoraan sivuun mm, niin, että... TV niin, et ja et varsin, että kun joku TV-ennustaja. Niin, Mun mielestä ne on monesti saatu kiinni siitä, että ei niitä... Niin ei ole eikä pystynyt ennustamaan, että jengi niitä trollailee ja kyselee Joo, ja jokuhan niin. oli oikeasti mennyt tuota aukoon, siis ihan huolella päätää sinne. Siitähän oli vissiin jossain <laughs> uutisissakin. Ja sitten se puhui jostain, ö, olisiko ollut jostain isä suhteesta ja se isä oli kuollut jo. Ja joo, joo. Ajat sitten ja kaikkea tämmöistä, että meni vähän. <laughs> niin eikö siinä ollut jotain tyyliä, että jos sä oikein yrität, niin sä voit vielä korjata tämän teidän väliseen suhteen. Ja sitten se sanoo, että valitettavasti se on kyllä jo myöhäistä. Ei se ole myöhäistä. No kyllä se on, kun isä on ollut monta vuotta haudassa. <laughs> no. no. <suhu> tämän takia, ja sitten kun mä mietin, vaan, että miten ne pystyy pitämään sitä niin katsojalukua, jos mietitään katsojalukua, no, varmaan on, just on niin hyvä takia. sarja loppuu. Niin. Sitten näin ei niin kuin ikinä lopettaa, Niin. Tämmöiset maailman tyhmimmät ja oudoimmat. Mutta siinähän on tietty se, että se firmahan tekee rahaa sillä, että sinne soitetaan. Mm. Ja osa niistä puheluistahan suurin osa ei päädy telkkariin. No niin. Siellä on useampi vastaamassa ja, ja ne niinku tienaa sillä rahaa, että sinne soitetaan. Ja osa niistä päätyy sinne liveen. Ja sitten... Musta tuntuu, että jengi kyllä katsoo sitä just sen takia, että kun siellä tapahtuu tuommoista. No, mä, mä en kyllä katso. Ja, ja kun sit on porukkaa, niin kuin, en mäkään jaksa katsoa tuommoista. Mutta mä tiedän, että toiset ihmiset haluaa just kuunnella näitä tarinoita. Ja sit niinku on esimerkiksi Ylellä on tämä Kansanradio, no, mihin voi kuka tahansa soittaa ja kertoa oman mielipiteensä vapaasti. Niin, no, se on joo, vähän niin kuin yleisön osasto. Joo, niin mutta... Kyllähän sitäkin tykätään kuunnella. Esimerkiksi mun isä tykkää kuunnella sitä tosi no, paljon. Ehkä se on parempi kuin joku ennustaja TV. On, on totta kai se on. Mutta siinä on niinku ehkä se sama idea tavalla, että sitä voi kuunnella syystä, että ne on mielenkiintoisia tarina, mutta myös siitä syystä, että ne ihmiset on pösilöitä ja sä saat nauraa niille, kun ne on niin, pöhköä, niin niiden jutut. Että joku valittaa jostain pulujen kakasta jossain patsaassa tai jotain muuta vastaavaa. Niin, no joo. Mutta... Niin, niin tota, varmaan sama on siis tossa, että sitten pääsee niinku jotenkin, niin itse pääsee ylemmälle Tai kuulee, että kun ihmisillä on asiat huonosti, niin tuntuu, että itsellä on paremmin. No, okay. Ei olekaan omat huolet niin suuria. No voisiko sen Astral TV jo lopettaa se? No, se on jo pyörinyt tarpeeksi. Äänestetään sen puolesta, että se lopetetaan. Joo, Kyllä se on jo tarpeeksi voi... kupannut rahaa ihmisiltä. Kyllä. All no mulla olisi seuraava. Kyllä. Tämä on vuodelta 1965. Amerikkalainen, siis 1965 amerikkalainen TV-sarja My Mother the Car. Eli Äitini on auto. Hetkinen. Joo. Tämä homma menee silleen, että juristi David Crabtree on ostamassa perheelleen vanhaa kakkosautoa. Kulkiessaan ohi vuoden 28 porterin hän kuulee naisen äänen, joka kutsuu häntä. Lähestyessään autoa, auto käynnistyy tajanomaisesti. Selviää, että hänen kuollut Gladys äitinsä on syntynyt uudelleen autona. Äiti Aha. voi puhua pojalleen auton radion välityksellä. <laughs> Saiko tästä alkuunsa myös Ritariassan ihmeautokit? mietin vähän vaan, että onko se puhuva auto tullut tästä. Kun <coughs> <coughs> tämä on tietysti paljon siis... vanhempi kuin Ritariassa. Miksi niin kuin, mi miten, mi miten? Mikä on niinku tämän sarjan pointti? Kai siis, siis, siis hahmo on sitten, yksi näistä on tämmöinen vanha, tiedätkö, semmoinen mummoankka auto, semmoinen vanha aikainen 20 oh, auto. Oh. Niin se on niinku siinä se yksi hahmoista. Ja kai oh. se sitten aina kun ne reissaa johonkin, niin se sieltä huutelee radion kautta se Äidin Ihan oikeesti. <laughs> Okei, joo. Mä, mä haluun maailmankirjoihin, jos mä synnyin jonain. Mä oon seuraavassa elämässä muistitikku. Joo, joo, se on hyvä. Se on just se, että, niinku, et jos uskoo uudelleen syntymään, niin eikö pitäisi kumminkin syntyä niinku elolliseen Niin, no sitä mäkin tässä Että sä voit niinku olla spointi? kala, sammakko tai koira tai kirahvi. Mutta voit se olla auto tai muistitikku, niin se on vähän niin kuin... Mutta kun, sit, kun te laitatte mut tollain, niin kuin koneeseen kiinni, niin sit mä tuun sieltä silleen ja höpöttää teille mun nassu tulee, höpöttää sitä. Siihen tulee mun kuva ja sit se suupuu puhuu. <tostaa> Joo, niin, niin eli sä, sä oot vähän niinku tekoäly sitten, että sä sinne, <tostaa> mä sinne tekoälyä. Joo, vähän sinne, uudestaan tekoäly. Joo, Ihan oikein. Turhin. Yksi turhin pitäisi. Mut, mut sit niin kuin tämä niinku ajatus, niinku mulla on molemmat, ja itse asiassa melkein kaikki nämä, mitä mä oon tähän valinnut, on semmosia, että mä oikeasti haluaisin myös katsoa näitä. Nähdä, mitä nämä on, koska mä kiinnostaa, että millainen tämä on ollut tämä sarja, missä no sit meiltä, äiti on että auto. Kuka näitä kattoi? Niin, minä, me. Mä varmasti kaivan, ja suosittelen teitä muitakin, YouTubesta löytyy klippejä näistä, aika monista, mitä mä tuun esittelemään, joten käykää laittaa YouTubeen näitä nimiä, niin... Päästään vähän vilkaset että millaista. Mimosta materiaalia on oranki neuvontajana tämä äiti, on auto. Aika <laughs> My mother the car. okei, minä sulla? on? mä en tiedä, milloin tämä on tullut. Mä löysin tämän listasta, ja tämä lista on tehty Iltalehdelle niinku tota, 2015. Ja? Mutta tämä on tämmöinen kun Mä en tiedä, miten tämä nyt lausita, mutta shattered. Miten se niin sanotaan? Lailla... Shatteret. Shattered. Niin, no. semmoinen. Jotenkin no, silleen siinä varmaan. Siinä niinku siitä, kuka pysy, pystyy sel, selviämään ilman unta pisimpää. Kymmenen kilpailijaa pinnisteli hereillä rahapalkinnon toivossa. Lisäksi kilpailijat joutuivat suorittamaan unettavia haasteita, kuten halailemaan pehmoleluja ja katsomaan <coughs> <coughs> maalin kuivumista. Uni aiheutti kilpailun kilpailijoille hurjaa hallusinaatioita. Eikä. Eräs heistä luuli olevansa Australian pääministeri. Ja kesti hereillä yhteensä huimat 178 tuntia. Ihan hullua, kun eihän ihmisen. Niinku... Mutta me katsottiin jotain Joo, sarjaa. Jo, Mikä kyllä. se oli? Kun me katsottiin se... jotain sarjaa jossain vaiheessa, että tota, mikä se oli semmoinen? Se on Netflix. Niin se on sarja Netflix Se Joo. nimi on Awake the Million Dollar Game. Eli Kyllä. siis hereillä oli muistaakseni suomalainen nimi, missä tosiaan mitä siinä piti vuorokausia ensin palvoa ja sitten sen jälkeen niiden piti tehdä kaikki tehtäviä ihan Joo. sitä väsyneenä. Musta tuntuu, että se on otettu jotenkin tästä. Varmaan on. Tämä on, on. Niin kuin vanha sarja Kyllä. ja sitten se on sit niin kuin tavallaan uudelleen tehty sit siihen. Et ne hän laski niitä kolikoita, Et se on toinen. Mulle tuli se mieleen Joo. heti tästä, kun mä tämän löysin. Ja mä mietin, että mikä se sarja oli, mutta mä en muistanut sitten enää. Ja, ja mäkin lö Google löysin, sitten tän, niin nämä molemmat periaatteessa tähän samaan. Joo. Miksi pitää tehdä tämä no, asia? No siis... Rahaa takia tekee mitä vaan. Näkö. Niin just, ja onhan se mielenkiintoista katsottavaa, mutta siis se ensimmäinen versio, niin sehän oli niin vaarallinen. No siis... Ihan se mä se mietin ajatus. just sitä, että kauanko ihminen kestää unettomuutta. Voi se kuolla? Voi. No ihan rajastas. No joku on luullut se Australian pääministeriä tota joo. Niin. Ihan perus. Eli mä, mä luen tästä pätkän. Jotkut ihmiset ovat kokeilleet vapaaehtoisesti kuinka kauan ihminen voi olla nukkumatta. Yhdysvaltalainen lukiolainen Randy Gardner pysytteli vuonna 1965 valveella 264 tuntia eli 11 vuorokautta. Her valvotuissa tutkimuksissa monet ihmiset ovat pystyneet valmaan 8-10 vuorokautta, eli about. sen verran se on sitten, sitten se, varmaan se maksimiaika. Kuinka paljon nukkuu ton jälkeen? Niin. Viikon putke. <laughs> Mutta mun mielestä on niinku vaarallisia ja mun mielestä vähän aukia. on. On, ehdottomasti. Mä en tiedä, tuleeko tässä nyt jotenkin vaaralliset kilpailut sarjaan, mut. Niin. Niin. Mut siis mun mielestä toi on kyllä niin kuin... Mä en tajua, miten ne pysyy hereinä, kun me sitä katsotaan silloin. Ei herra jestas. Mä en tajua, kun mä itse yritän pysyä hereillä. Ja sit jos mä oon pysynyt jonkun... Mä oon varmaan pysynyt 48 tuntia itse. Mm. Mun, mun kun reisit kautta. mun, niin, mun masennuksen aikana. Mut sit Joo. kyllä niinku... En, en mä oikeesti pysty pysymään yhtään sen pidempään. Ei ihan oikeasti, kun mä niinku sammun, kun se sauna lyhtyi. Kun 24 tuntiakin on mulle niinku jotenkin niin paha. Mm, jos mä en oo mm. nukkunut, siis jos mä oon nukkunut yössä vaikka kaksi tuntia vaan, niin, se, jotenkin, niin mä oon päivällä niin tööt, että mä haluan illalla niinku nukkumaan. Kyllä. Et en mä pysty. Mua, mä mä Totta kun rupeaa kokeilemaan, niin huh. Ja sitten jos mä no, haluaisin niin. tehdä silleen, että mä katsoisin koko yön vaikka jotain leffoja, niin mä pitää nukkua ensin ihan mm, mm. Latautua. Niin, että mä pystyn Kyllä. valvomaan sen yön. Siis ehdottomasti. Se, se on... Ei, en <laughs> siis mä oon ollut 36 tuntia töissä. On ollut mun pisin. Mä oon ollut niin Mut ei, niin monta vuoroa putkeen Nukkuminen töissä. on ihan oikeesti. Parasta Nukka, se oli ihan, siis Mä olin ihan sekaisin, kun mä pääsin himaan. Ja tässä esimerkiksi tiedelehden artikkelissa puhutaan, että, että tota, kolmen vuorokauden valvottamisen jälkeen ihminen alkaa pakosta nukahdella. Pidempi valveillaolo häiritsee tärkeitä elintoimintoja. 11 vuorokautta kestänyt unettomuus saattaa johtaa vaikeaan psykoosiin. Eli sun pää vaan hajoaa jossain välissä. niin. Mutta tässä ei suoraan sanota, Ai, ei kun anteeksi, rotta esimerkiksi kuolee, jos se, se tota, valvoo puolitoista kuukautta. Mutta tässä ei nyt suoraan sanota, että, että ihmiset, niin kuin, että missä ajassa, ehkä se on sitten niin yksilöllistä, että missä vaiheessa sitten käy huonosti. Hm. Mutta tota, joka tapauksessa. No, mutta älkää, siis älkää tahallaan valvoa, kun ihan oikeastaan... Joo, ei kannata semmoinen... valvoa. Va valistus... Kyllä se, kyllä se, on tosi vaarallista. Ja Joo. mä joskus, muistan jostain lukeneeni, että sille on joku määrä, mikä on sitten niinku kuolettavaa, jos ei nuku. Mutta ei nyt tullut vastaan, niin ei keskitytä siihen sen enempää tällä kertaa. Okei, okay. no, mutta seuraava. Mutta hurja, peli. Hurjaa. Okay. No, mulla olisi tässä nyt sit seuraava tämmöinen hyvin. Tää, kun mä luin tän, niin mulle tuli se just, että oi ei, miten kultainen aika 90-luku olikaan. Silloin tuli parhaat elokuvat ja parhaat TV-sarjat. Tosi lainausmerkeissä, koska mm -hmm. hirveätä skeidahan nämä on. Mutta jotenkin tuli semmoinen lämmin olo, että mun lapsuudessa oli tämmöisiä sarjoja. Siis tässä on kyse Puchinski-nimisestä amerikkalaisesta TV-sarjasta, missä chicago ja bla bla. chicago Chicago-lainen etsivä kuolee työtehtävissä, mutta hänen sielunsa ei matkaakaan tuon vaan se asettuu piereskelevään englannin buldokkiin. Tämä uuden mahdollisuuden saanut koira -etsivä palaa etsivän hommiin ratkaisemaan rikoksia. Ja tämä ei siis ole animaatiosarja, vaan tämä on ihan oikea niin kuin live action sarja, missä ihmisnäyttelijät on ja sitten siellä on nyt sitten yksi buldokkinäyttelijä. Eli koira on sitten siellä ja Koko ilmeisesti senkin gameista? päälle on puhuttu taas, mutta niin, että etsivä palaa puldokkina, joka piereskelee, ja sitten se ratkoo rikoksia. Ja taas semmoinen sarja, mä haluan nähdä tämän. Mä, mä haluan, haluan tietää, nähdä. minkälainen on pierevä puldokki poliisi Voi väkeä, voi parkaa. <laughs> niin. Et. En mä kestä. 90 luku, aivan mahtavaa. Kyllä. Okei, okay. mitäs sulla? Okei. Okay. No, mä haluun silti nähdä ton sarjan Nii, minäkin <laughs> Niin minäkin haluan. Nyt mulla on semmonen, että haluan nähdä tämän, mutta okei. Okay. Hän ja. on ollut kuullut näköjään sitten. Mutta siis joo. Rakastunut mamman poikaan. Mä en tiedä, ah. oot se koskaan kuullut. Se tätä... tosi TV? No ilmeisesti varmaan. Siis joo, ja. tosi TV. Kuka määrää kaapin paikan, kun huolehtivan äidin aikuinen poika rakastuu? uudessa sarjassa, on siis, mä muista milloin tämä on tullut, mutta Joo. siis on, äh, sarjassa tavataan neljä nuorta naista, jotka saavat huomata, ettei tuleva Anoppi aio päästää pojastaan <laughs> helpolla. Ja olen itse kattonut tätä sarjaa, ja voi herra jestas, ihan oikeasti, kun kaikki pitää tehdä, niin hyvä, jos ei syöttänyt sitä, niin kuin ihan oikeasti, ellei jopa oikeasti syöttänyt. No, semmoisia ihmisiä varmasti on. Ja siis niinku, sitten kun to, niinku on, ja siitä tehdään ohjelma. Mm. Miksi siitä tehdään ohjelma? Ja miksi sä olet herra Jestas-nainen siinä suhteessa? Mm. Mä en, mä en mm. jaksais katella sitä. Mutta onko se sen ohjelman takia vai onko se niinku oikeasti? No, suhteessa? siis sä se, että niinku, miksi. Et, o, et oisko ne suhteessa, jos sitä ohjelmaa ei olisi. Mutta kyllähän niitä mm. on. Siis kyllähän, on, kyllähän se on ihan vanha juttu, että että on näitä joiden vanhemmat, niin kuin varsinkin just, se on aika yleistä mun mielestä, että, että se on just niin kuin mies ja äiti on just se semmoinen yhdistelmä, että se äiti ei päästä irti siitä miehestä, vaan se seuraa mukana, että toisaalta se mieskään ehkä pääsee sieltä hamehelmoista irti, mutta joka tapauksessa se, että se kulkee siellä mukana ja niin vaikuttaa sitten, vaikka sillä miehellä olisi vaikka avioliitto, niin se vaikuttaa siihen avioliittoon koko ajan. Joo, ja kaikkeen, mitä sen mies tekee. Joo, Ihan niin, kaikkeen. Ostaa sille vaatteet ja, mm, ja, ja niin kaikkea tämmöistä. Ja kaikkeen tyyliin. Niin sit silleen, niin. Jep, jep. Eikö se vaatteiden osto ole No. <laughs> Ei vaiskaan. <laughs> no, siis ihan oikeasti. Siis, niin vaimokin voi ostaa. Siis voi äiti ostaa vaatteita. Mm, voi voi. Mut joo, siis just se on ihan puolella. eri asia. Plus sitten, että kyllä sen äidin pitäisi tietää, mitä se niin kuin poika haluaa tai niin oikeasti. Niin, niin ja sitten sit just se, että kyllähän tuossa niinku ongelma on enemmänkin just se, että kun se sotkeutuu siihen parisuhteeseen siis varmasti se, just, kun, se äiti. Niin. Ja sitten miksi tästä pitää tehdä ohjelma? Mä en jaksaisi katsoa. Mm. Siis, se, että kun mä, mä, halusin nähdä, kun oliko äiti nyt ottanut nauhalle sen tai jotain, joo. niin mulla oli pakko saada nähdä, että mitä. Mut siis Mä en M kyllä listaa mun TV-ohjelmiin, mitä mä haluan katsoa. Niin, mä haluan niin. joo, ei mullekaan tullut tästä semmoista fiilistä, että mä haluaisin nähdä tämän. <laughs> joo, <laughs> ei Tietenkin tulee niin. jo häpeä valmiiksi. <laughs> joo, kyllä, kyllä, se on niinku, ei, siis ne on niin, juntteja. Joo. Mm, kyllä, Et, niin. Mm. ehkä silläkin halutaan vaan naureskella sen takia tehdään siitä No, sitä ilmeisesti katsotaan hyvin, kun mm, sitä, mm. taas sitäkin pyörii, että sille. <laughs> Mut mikä se on no, niin. seuraava? Mä lois, tällä kertaa mennään Etelä-Koreaan. Tämä on 2015 tullut sarja, tämmönen vähän uudempi, nimeltä Oh My Ghost. Oho. Ja tämä on tämmöinen, nämä korealaiset nimet on muuten sitten hyvin vaikeita, joten mä sanon ne varmasti väärin. Eli tämä on tämmöinen Nam Bong Sung, joka on apulaiskokki, jolla on huono itsetunto, liian vähän ystäviä ja hän asettaa työnsä kaiken edelle. Hän on siis nainen. Okay. Hän on erittäin ihastunut ravintolan omistajaan ja pääkokkiin julkiskokki kangsun voohon, Mutta Sun Wo ei huomaa naista. Tämä kuitenkin muuttuu, kun Pongsunin kehon valtaa neitsyönä kuollut kiimainen kummitus sinson Son Ae, mm -hmm. joka on päättänyt, että päästäkseen taivaaseen, hänen tulee menettää neitsyytensä. Mm -hmm. Anteeksi, mitään. Kummituksen ansiosta Pongsun saa itse luottamusta ja Sun vookin huomaa hänet. Rakkaus Rakkaustraaman ohella sarjassa ratkotaan se on aina kuolemaan johtanutta mysteeriä. Eli siis siinä on niin kuin samalla rikostraama ja sitten tuommoinen ihme, kiimonen kummitus, joka yrittää saada sen niin kuin keinolla millä hyvänsä harrastamaan seksiä sen, sen niin kuin kehon, joka, jonka se on vallannut, joka oli sitten taas ihminen, joka selvästikin oli tämmöinen eristäytyvä työmyyrä. Ja Apua. yhtäkkiä siitä tuleekin sitten jotain muuta. Apua. Et, Apua, mikä sarja? Apua, mikä sarja? Vai kestää. Ja sitten on jännä, että ei siis ole pelkästään niin kuin tämä sarja, tota, että olisi vain yksi korealainen sarja, vaan taas siis lähtöisin, tämä on tehty alun Taimaassa tämä sarja. Sen ei ole Sen oikeastaan. jälkeen tästä on tehty japanilainen ei. versio. Mm -mm. Ja sen jälkeen vastaa korealainen. Eli siis. Ni Tämä on niinku monta kertaa vajata. tämä sama idea käytetty jo hyödyksi. Miksi mä, mi, mi, miks mä, haluan vajota oikeasti <laughs> tuota. Siis se, että kun tästä lähialueelta löytyy niinku oikeasti kans, teet, mutta mm. sitten kun menee kauemmas ja etsii niin oikeasti, niin kyllä sieltä löytyy näitä Joo, löytyy. Tuolta, mä jätin Japanin kokonaan pois, koska me voitu puhua pelkästään Japanista. Ja niin. ehkä me tehdään Japani me, meillä mm. on tulossa Japani-jakso jossain välissä, voi sen verran poilata. Niin mahdollisesti siinä puhutaan sitten myös japanilaisesta TV-viihteestä. Niin, katsotaan mitä niin, sitten keksitään. Mutta siis joo. Se siis, on niin oma juttusa, että se olisi täyttänyt tämän kokonaan. Siis se olisi, me, meillä ei olisi mitään muuta kuin tekemistä kyllä, luetella kyllä. teille japanilaisia <laughs> outoja asioita. <laughs> joo. All right, mutta se oli, se oli siis oh my ghost. Okei, okay. okay. sitten on tämmöinen pyöränyt kuin sinkku illallinen mm -hmm. sä kuullut tämmöisestä? tästä mä oon kuullut, mä oon itse nähnytkin muutama jakson. Joo, sinne. ja siis tarkoituksenahan on, että ö, mies tai nainen etsii, niin kuin, että on niin kolme, yksi se tavallaan se, mm -hmm. joka hakee mm -hmm. itselleen seuralaista, ja sitten on kolme muuta, jotka niin kun, tulee sinne. Niin kun... Oliko se niin, että kolme muuta tarjoaa ruoan sille Joo, yhdelle? Joo, ne se käy niin tarjoilee semmoisen yhdessä. hyvän illallisen, ja tämä niin kun, No sanotaan, että, näin, että mies, kolme miestä Tarjoilee mm. sitten yhdelle naiselle eri päivinä ruoan mm. ja tutustuu ja kaikkea. Tota, ja sitten kun on, tulee päätöksen aika, niin sitten kahdelle muulle laitetaan semmoinen niin lautasellinen vaikka jotain valmisruokaa sille ovelle. Joo. Ja sitten se nainen menee sen ovelle, joka, jonka hän haluaa tavata. Kyllä. Mutta se miksi tämä on ihan oikeasti, no sanotaan outo mun mielestä tämä voisi loppua jo pyörimästä. Mm -hmm. Tämä alkaa olla myös vähän rasittava ohjelma, kun se pyörii koko ajan jossain. Joo. Ja sitten se, että kun ö, tosi harvoin ne niin onnistuu, tuntuu, että ei oikein onnistu tämä Joo. homma. Sitten se on tosi kiusallista katsottavaa. <laughs> ja siis se on niin jotenkin semmoinen, että okei. Okay. Ja sitten kuulemma se on niillekin kiusallista, koska mä oon ah. kun kuullut jonkun jutun, et se ei oikeasti niin ilmeisesti ihan mene silleen, että niillä on kauhean hauskaa tai jotain. Että niille niin kun, tosiaan pakotetaan niiden niin nauraa tai kyselee jotain. Tai, kiva, kiva. Jotain niin, tai se ei vaan... oikein suju, se, ilman kun se tuntuu kiusalliselta, jos niitten, niin. Niin kun, se on semmoista väkisin tehty. Tämä justiinsa. Siitä oli Joo. joku juttu, mä en muista enää tarkalleen mikä, mutta Joo. Jo. muistan siis vaan, että se kaikki on... Ja totta kai, kun ne yrittää samaan aikaan tutustua siitä, mm. siinä, niin on vaikea myös tutustua. Kun... Totta kai. Ja, ja harvemminhan toiset... noi tommoset tosi-TV-jutut, missä paritetaan ihmisiä, niin nehän ei yleensä onnistu. Se on tosi no. harvinaista, että ne, pysyy, ne parit yhdessä. Kyllä. Ja sitten mietin välillä, että miksi näitä on, näitä niin. ohjelmia, kun on kaikki ensitreffit ja niin. on. niin. No mä jos sillä morsin, että katson kyllä itse, mutta en... Mä välillä mietin sitäkin, että kyllä niin kuin. Ehkä <laughs> kyllä siinä on sitten se, se niin kuin, tavallisten ihmisten niin kuin, parin mm -hmm. etsiminen on vaan sitten joillekin mielenkiintoinen asia. No, ehkä, ehkä sitä katsoo sitten, sinkut katsoo no. silleen, että <laughs> et oisko itse tuolta jotain. Ja sitten parisuhteessa olevat on ehkä sitten jotenkin silleen, että ooo söpö, muistatsä kun mekin tolleen. Ja sitten se todennäköisesti <laughs> no. aviomies vieressä, se, mm -mm, no, mm, koska no, tämä ohjelma ei. loppuu. Niin. Mutta siis kun se toisin niin tavallaan se, että miksi sitä tehdään, miksi ei haetaan. Mutta se on varmaan tietysti myös yksi, miksi esimerkiksi jossain ulkomailla tätä tehdään, on myös se, että pääsee telkkariin tosi helposti. Mm, mm, ja... se on sitä. Se ja suuri tälleen. osa noista tosi tv on kumminkin sitä, että ihmiset osallistuu päästäkseen telkkariin ja, Pääst, ja niin. toivoo, että tulevansa, tulevansa julkiseksi siitä. Et sehän on sitä. Ja siis toihan musta tuntuu, että toi on lähtenyt toi sinkkuillallinen alun perin jotenkin musta tuntuu, että se lähti semmoisesta sarjasta, tai siis näitä niinku kaikkien semmoinen kanta isä voisi olla tämä tota Fabulous Five, Fab Five, mikä oli siis tämä tämmöinen, en muista mikä sen nimi oli suomeksi, ja itse asiassa oliko se nimi Fab Five vai oliko se jotain muuta, mutta se oli tämmöinen, missä viisi homomiestä aina stylas heteromiehen, Aha. Ja, ja, sitten se heteromia sitä, yksi opetti sitä kokkaa, yksi opetti sitä niin kuin pitää itseensä kunnossa, yksi opetti sitä sisustaa kämppää tämmöistä. Ja sitten ne niin kuin sai se heteromiehen vaikuttamaan todella niin kuin hienolta. Ja siinä oli aina se muodonmuutosleikki ja sitten se, että se oppi tekee jotain hyvää ruokaa sille todennäköisesti joko vaimolle tai tulevalle vaimolle ja siinä aina oli tämmöisiä. Ja musta kuuluu, okay. että siitä se on niin kuin lähtenyt. Mun tämä oli ensimmäinen tosi-TV, missä okay, näin tehtiin. Ja se oli, jo, vitsi kun mä en muista nyt sen nimeä oikeasti. Mutta kaikki varmaan, jotka sen on nähnyt, niin tunnistaa sen kyllä tosta. Mulla on mitään hajua tuommoisesta. Ja sitten tehtiin suomi-versiokin joskus. Ja se ei toiminut kauhean hyvin, muistaakseni. Siellä oli jotain Kekko Mikko. Jotain niitä nimi. Siellä oli joku, jonka nimi oli Kekko ja jonkun nimi oli Mikko niistä viidestä miehestä. Vitsi, mulla on nyt semmoinen muita. pieni muistikuva, että Suomessa on tehty joku tommoinen sarja, mistä stylataan. Mutta mä en, no, ei, en mä tiedä. Mutta onhan no nyt Star wars va tehty vaikka mitä. On mutta... vai siis miljoonia Mutta kieltämättä niin nämä tosi TV-jutut, aika monet on tosi outoja. Että... Jo on. Jo. Tosi outoja. <laughs> mutta okei, mikä se on sun seuraavassa? No okei, mennään taas Yhdysvaltoihin. Vuosi 1983. Sarjan nimi on Manimal. Aha, ei Animal, Manimal. Ei, Man Animal, Manimal. Okay. Manimalin päähahmo on tohtori Jonathan Chase, muodonmuuttaja, joka voi muuttaa miksi tahansa eläimeksi. <laughs> Esimerkiksi. Okay. Erikoisien taitojensa avulla hän auttaa poliiseja selittämään rikoksia. Mielestäni tämä on niin kuin mahtavaa, että 80-luvun ja 90-luvun sarjoissa se oli aina silleen, että on joku tyyppi, joka ei ole poliisi, mutta sillä on jotain taitoja, joita ehdottomasti poliisi haluaa käyttää Kyllä. hyödyksi. Oli se mm. sitten ihmemies tai oli se sitten kirjailija, joka tietää vaan paljon asioita. Oli se sitten Esimerkiksi Bones-sarjan tutkija, mm -hmm. joka osaa tutkia ruumiita hyvin. Tai näitä on siis miljoona joo. näitä sarjoja. Mutta sitten on ollut tämmöinen 80-luvulla sarja, missä on muodon muuttaja, joka voi muuttua miksikä tahansa eläimeksi. Eli ö, vain kaksi henkilöä tietää totuuden Jonathanista. Tämäkin on just oh. aika yleinen semmoinen, niin kuin, että, niin, että ei kaikki, tiedä. Ei kukaan ei tiedä. oikein niin. tiedä. Sillä, että kuka se oikein ja sitten siellä on aina hämmentävää sitten, kun Jonathan ottaa usein haukan tai mustan pantterin muodon, mutta sarjassa hän muuttuu myös hevoseksi, delfiiniksi, karhuksi sekä häräksi. Aha. Hän kykeni myös ottamaan eläimen ominaisuuksia avukseen ihmismuodossa, kuten panterin ketteryyden tai käärmeen nopeuden. No, tälle sarjalle tuli ongelmia sen takia, että tämä Jonathan piti aina päällä, silloin kun se oli ihminen, niin se piti aina sellaista hienoa pukua päällä. Ja kun se muuttui eläimeksi, niin se yleensä repesi se puku siinä muuttumisvaiheessa. Mm. Mutta kun se eläin siirtyi paikalta siitä, missä se oli muuttunut, niin ni niitä vaatekappaleita ei koskaan näkynyt missään maassa. Ja aina kun se muuttui ihmiseksi, sillä oli taas se puku päällä. Ja tämä ilmeisesti söi vähän sitä niin kuin uskottavuutta, ja se päätyikin siihen, että sitä tehtiin vain yksi kaus sitä sarjaa. Apua. Koska siinä ei haluttu... <laughs> Mutta tässä oli kuulemma... Tämä niin muodonmuutos oli toteutettu sen ajan mittakaavan mukaan todella hienosti, eli se oli niin kun, siinä oli ihan huipputyypit tekemässä niitä tehosteita okay. Et se oli niin nukkeanimaatiolla ja muilla tehty sitten, en usko että siinä kauheasti oli apuna, mutta tota, just se, että tavallaan siinä on niin ollut taustalla niin hyvät ajatukset, mutta sitten jotain tuommoista ajateltu, että no, joo, ne vaatteet, no ei kukaan huomaa varmaan, että niin, se sille juuri, vaan syntyy ku... ne vaatteet mm. takaisin päälle ja, ja se tietty, on ihan normaali. Amerikkalaiset, kun pelkää alastomuutta, niin eihän se nyt saa alasti ollakaan. Niin, no. Niin, se niin se tuota, ei voi 80-luvulla. Meillä meillä ollaan vanhoissa sarjoissa ja Niin, kyllä, kyllä. Ja missä tahansa Suomi-sarjassa, missä on sauna, niin se on <laughs> joo, ihan, joo, siis, siellä voi man, olla aina alasti. Niin... Ja jos mä oon kattonut Suomi-sarjoja, niin kyllä mä oon nähnyt aika monen julkisen munat vaan tyylisen takia. Ne on ollut jossain. Mä vaan, no tulipahan tuli pahan tämäkin nähty. Tuli pahan tämäkin nähty. Mä niin. kyllä katon vähän liian sitten eri tavalla sitten näitä. Vaikka ne olisikin hyviä näyttelijöitä, niin tulee semmoinen, Näin en välttämättä halunnut tätä. Tämä tieto ei ollut tarpeellinen. Mm. Niinpä. <laughs> Okei, okay, no mikä sulla on siellä seuraavaksi? No, häät sulha sen tapaa. Okei. Okay. on muutenkin... Et, se et, on. Mä oon muutama jakson nähnyt sitä. Kertoo varmaan vaan. kaiken. <laughs> Joo. Siis, ensinnäkään, jos, mä mein, niin, jos aino, yhden ainoan kerran haluat mennä naimisiin. Mä ymmärrän mm. toisen kerran, jos haluu mennä naimisiin, niin sitten niin mm. niin että no mm. tee sinä nyt sitten nämä, minä on tehnyt niin. ensimmäiset. Okay. Voi, voi, kaiken näköistä Mutta, tapahtua. Että... Jos sä meet elämässä ensimmäisen kerran naimisiin mm. ja sä oikeesti niin panostat sinänsä kaikkeen niin kun, tai haluaisit panostaa kaikkeen mm. tai se on niin normaalia, logista mm. että naisellakin on semmoinen että, että, joo, että hän haluaa niin kun, että kaikki on vimosen päälle mm. hienosti ja kaikkea tuommoista miksi te ette voi suunnitella yhdessä koska tässä myös se niin. mies valitsee sen puvun kyllä, siis siinähän kaiken Mies valitsee ihan kaiken ja ihan tekee kaiken. kaikki järjestelyt. Siinä usein on silleen, että se tekee ihan viime tinkaan kaiken. Tämä on ilmeisesti Joo. hyvin yleistä miehille. Myös minä harrastan samaa. Mutta siis just se, että niinku, tyyliin edellisenä päivänä ei vielä tiedetty, missä häät pidetään. No näin justiinkaan. <laughs> Sillä että... Miksi sä annat, sit, miksi te ette tee Yhdessä, sit se nainen on tosi tyytymätön. Mm. No, se, on, silleen, se on melkein, ku, et, se on just näin. Miksi sä ylipäätään annat sun miehen tehdä yksin tämän, jos sä oot kuitenkin mm. tyytymätön. Älä valita siitä. Mut se, se jotenkin niinku se rakentuu aina se jakso silleen, että siinä on se saamaton mies, joka on yleensä mm. aina jotenkin vähän semmonen reppana, tai jotenkin, että se vaikka vaan pelaa joka päivä koneella. No, ja sitten ollaan silleen, että ei toi, ei tuo Richard pysty mihinkään. No, ei se pysty tähän. Ja sitten sit loppujen lopuksi on aina niin, että siinä niinku, hirveä määrä draamaa, kauheasti kaikkea yhy, pyhy, puku on paska ja no, tämä niin. on ihan kauheata ja elämä on pilalla. Ja sitten lopuksi on aina se, että oli kyllä ihanat häät, kyllä hyvä Richard, sä teet hyvä duunin, mä en olisi millään uskonut, vaikka ne olisivat ihan hirveät. Et siinä on jotenkin semmoinen, siinäkin on varmaan se, että niiden ihmisten suuhun laitettu sanoja. No, ja sehän mua niin sanotussa tosi TVS ärsyttää, et suurin osa tosi-tv-ohjelmista on käsikirjoitettuja. Mm, ja siellä se, on ohjaajat se määräämässä niitä, vaikka ne ei ole aitoja näyttelyjä, ne on vaan taviksi, jotka on pistetty sinne, mutta silti niitä määrätään ja ohjataan. No se just. Et, et se on vähän se, niin aito tosi-tv, niin on hyvin harvinaista. Kyllä niitäkin varmaan joissakin ohjelmissa on aitoa tosi-tv, mutta suurimmassa osassa ei. No kyllä. Yh, se on kyllä, <laughs> se on myös vähän semmoinen, häpeän ohjelma, että sitä ei kauhean pitkään pysty katsoa. Mä, oon sillä, kun mä en katon juurikaan telkkari mm. himassa, mutta sit, kun mä oon kylässä vaikka just vanhemmilla, niin silloin mä saatan katsoa, koska siellä koska siellä ei mitään tekemistä. Ja sitten äiti katsoo jotain, niin sitten mä katon samalla ja näin. Niin sit, sit siinä yleensä käy niin, että si, siellä mä oon altistunut näille sarjoille. Mä en, sanotaan, että en välttämättä vapaaehtoisesti katsoisi. Ja en edes muista, koska mä oon viimeksi katsonut Telkkaria, koska mä katson niin paljon mieluummin Netflixiä vaikkapa kuin jotain, mitä tuolla No mä kyllä katson, mut sit Telkkaria, mutta sitten mä niin saatan myös katsoa ne jälkikäteen, sit, mutta niin. on tullut niin kun, kyllä mä katson, minä ja mun äiti ollaan niin Telkkari-ystäviä. Niin, joko on tallenteistoja tai sitten ne on jostain... Niin. Niin, niin, Joo, jota, eikä siinä ole mitään painet. vikaa. Mun, mun ongelma on enemmänkin se, että a, ei ole tallennuslaitetta, joten mä joutuisin katsomaan no silloin, mut kun siis ne tulee. Mut siis... Mut. Ja sitten B, mainokset. Mä en vaan jaksa niitä. Joten sitten sit mä en niin kuin vaan... Mä mieluummin katson jotain, mikä on valmiiksi. Mä voin katsoa vaikka viisi jaksoa putkeen tyytyväisenä niin. ilman mainoksia, ilman mitään. Mä mieluummin maksan siitä vähän, kun, kun tota, katson mainoksia. Okei. Okay. No, se oli semmonen tosi TV-juttu. Joo. En, Otetaanko joo. me seuraava? Otetaan me seuraava. Mulla on tämmönen kuin Rabbits. Vuodelta okay. 2002. Tämä on lyhyt sarja. Tässä ei ollut kauhean montaa jaksoa. Tässä on kahdeksan jaksoa. <laughs> mutta poikkeuksellisesti noissa muissahan oli kans osassa lyhyitä elinkausia, mutta ne oli katkaistu kesken. Että siellä oli sillä, että katsojaluvut oli laskenut niin paljon, että Herra Pierevä Puldokki ei pärjännyt kuin 13 jaksoa ja muistaakseni 11 jaksoa oli orankia puvussa Oi, ja elä, niin poispäin. No ei kovin pitkät ole sarjat ollut. Niin. No. Niitä Rabbits on alun perinkin suunniteltu kahdeksasosaksi minisarjaksi. Okei, okay, no hyvä. Ja Rabbits on kuvattu kokonaisuudessaan yhdessä ja samassa olohuoneessa. Aha. Sarjan kolme hahmoa ovat kaneja, joilla on ihmisen vartalo, eli käytännössä ne on ihmisiä, joilla on kanin pää oikeastaan näin päin. Joo. Okei. Okay. Tai jäniksen. Mä nyt tässä on näköjään ristiin tätä kania jänistä, mutta ei se haittaa. Eli siis nämä jänikset käyvät huoneessa keskustelua, joka koostuu irrallisista lauseista, kuten Olitko sinä blondi? Jokin on vielä. Kuka minusta tuleekaan? Ääh. Ja nämä lauseet ei niin kuin tunnu olevan kun niin kuin tosi löyhästi yhteydessä. Ne ei niin kuin puhu toisilleen. Ne heittelee tämmöisiä lauseita, saattaa seistä siellä huoneessa jossain. Ja, ja niin kuin... Jokin on vialla. Ja aina kun joku jänis astuu sinne huoneeseen, eli kun se, ne välillä poistuu sieltä ja palaa sinne huoneeseen, niitä ei näytetä silloin, jos ne on poissa sieltä huoneesta, mutta kun ne palaa, niin aina taustalta kuuluu ö, nauhoitettua studionaurua, semmoista niin kuin vanhaa ja tv yeah. oli aina, niin sieltä kuuluu sitä sama taustanaurua, ja tämä sama taustanauha soi myös satunaisen Olosesti, kun Jänikset puhuu, niin yhtäkkiä kesken lauseen saattaa ruveta kuulua nauruun. kun sen pitäisi olla hauska kohta, vaikka siinä ei mitään hauskaa. Niin, eli siis paska ohjelma. Ihan rehellisesti. paska niin, ja hämmentävä. <laughs> ihan et, et, niin, tosi, tosi outo. Ja tässä sarjassa tapahtuu myös outoja asioita, kuten yhtäkkiä seinään ilmestyy vain palava reikä. Täh. Ja sitä ei kerrota miksi. Sen lisäksi demoninen ääni öö, puhuu ja siinä vaiheessa, kun demoninen ääni puhuu, niin, niin koko huoneen valaistus muuttuu punaseksi. Oh. Ja ö, kokonaiset kolme jaksoa, yksi niistä jäniksistä suoritti jotain demonista rituaalia. Ja nämä ei suinkaan ollut ainoita outoja asioita, mutta mä en luettele nyt kaikki, että jos joku halutaan rapitsin katsoa, niin siinä on paljon enemmän katsottavaa, että kannattaa käydä. Tämäkin jostain kaivaa. Ja tämä on siis julkaistu webso-sarjana alun perin ja sen jälkeen DVD-nä. Eli tämä ei ollut Siia, okay. koskaan. Mutta mä uskoisin, että jos ton googlettaa, niin se löytyy vaikka YouTubesta. Se on yhteensä, tää on tosi lyhyt, että yhteen säkkiin vaan 50 minuuttia pitkä. Haloo. haluan. Mutta niinku taas semmonen, että toisaalta haluaisin on nähdä, koska tää on niin Et, outo. Onks ta, mitä haluat sanoa maailmalle, keksiä? Mik, niin, mikä on sinun niin. sanomasi tällä ohjelmalla nyt meille? Koska en ymmärrä. <laughs> se, että olet ma mahdollisimman outo päästäsi. Niin, niin. Oh my god. Ei, to vatsi. todella hämmentävää. Eikä. En, joo. Okei, en katso. Siis ihan sairaa outo. Siis <laughs> jos jo se että ne on setkö se että kun sä kerrot, että ne on jossain jossain ja puhuu ei ei toisilleen tyyliin. Ni, niin... <laughs> ni, niin, niin. siis että ne vaan puhuu random lauseita. No kyllä. kyllä. hyvä päivä. En, joo. Ei. Sulla oli vielä yksi. No niin, no. Aatami etsii Eevaa. Okei. Okay. Tiedätkö tällaista sarjaa? Äkkiseltään niin. Öö, nelosella on esitetty suomalainen tosi, tosi TV-sarja, jossa joo. rakkautta etsivät sinkut kohtasivat toisensa kreikkalaisella saarella täysin alasti. Mahtavaa, joo. <laughs> joo. Tota, Sitten kysymys, kysymys, No, koska alastomuus myy. Siis mun mielestä se, että... Ensinnäkin, ei, ei mä en edes katsoa tuota ohjelmaa. Mäkään koska... en ole nähnyt yhtään jaksoa. Mutta tiesin sen niinku just tämän pointin silleen, että vaan niinku... Mun mielestä, miksi se pitää kuvaa? Oikeesti, miksi tommonen pitää tehdä? Siis onks tää nyt se, että no niin, mä oon nyt tämmönen, ota tai mm. jätä. Okei, okay, te voitte mennä johonkin, vaikka huoneeseen jossa Miksi se pitää kuvata? Niin, Kaik niin. miksi kaikki pitää kuvata. Si siinä on just varmaan se, että haetaan sitä, että ihmiset nolostuu siitä, että ne on alasti. Ja sitten siitä, että, että, että niinku... Hauskaa. Niin, että siitä hauskaa. tulee sit noloudesta hauskaa, sit, että halutaan nähdä sitä noloutta. Ja kyllä varmaan halutaan myydä sillä, että katsojat haluaa katsoa alastomia ihmisiä. Joo, no, no kiva. <laughs> Niin, luulisi, että netti on täynnä alastomia ihmisiä, jos haluaa nähdä. No kyllä, mutta en, en nyt itse voi sanoa, että en sitä halunnut katsoa ja mun mielestä kun kaikkea pitää tehdä, kaikista pitää repiä niin telkkariohjelma, niin no okei, okay. no jos te haluatte mennä alasti telkkariin, niin menkää alasti telkkariin. kyllä. En mä en ymmärrä sitä, sitä nakujuoksuukaa, mikä niin on tapahtuma. Mä en ymmärrä sitäkään, joo. mistä pitää mennä. No mä tiedän, katsotaan. mikä sen nakujuoksun taustalla on. Se on no vedonlyönti. Se? Radiojuontajien vedonlyönti. No voi herranjumala. Sitten sitä pitää vaan ja, jatkaa, jatkaa, jatkaa. Joo, ja sitten mun mielestä Radio Rockin toi Marse järjestää sitä. Ja siitä tuli niin iso juttu, että ne yhtäkkiä päätti, että me halutaan tehdä maailmanennätys. Oh ja siitä se niin lähti sitten. Aha, no niin, kiva. No se on sama kasti, mä en ymmärrä sitäkään. Mm. En kyllä itse menisi nyt sitten joo. Jatketaan seuraavaan, mä en ymmärrä joo. tätä. Niin siis no, mulla... Ei alastomuudessa siis ole mitään pahaa, en sitä, niin. vaan se, että miksi kaikesta pitää repi. repiä TV, uh, tv sarja. Kyllä, nypäntä. kyllä. Ja jatkuu. Ja jatkuu. Eli siis tämä mun viimeinen ja meidän viimeinen sarja, tämä oli vaan pakko ottaa tähän mukaan. Tämä on yhtä aikaa outo ja sitten on outoa, mitä tämä sarja on saanut aikaiseksi, eli tämmöinen kuin Squid Game, uh -huh. joka on siis eteläkorealainen sarja. Missä tämä sarja seuraa kilpailua, jossa 456 rahaongelmissa olevaa pelaajaa osallistuu erilaisiin lapsuudesta tuttuihin peleihin voittakseen 45 miljardin bonin rahapalkinnon. Ja tämä bonin arvo nyt on suht pieni, joten käytännössä se on noin 25 miljoonaa euroa. Niin mutta ihan 20, hyvä palkinto niin, silti. Ihan 25 miljoonaa, pikkuinen raasu. Niin, ja tota, tämä on siis, mä voin suoraan sanoa, että tämä on äärimmäisen raaka ja verinen sarja, mutta to toisaalta myöskin todella hyvin tehty ja hyvin surrealistinen, koska ne pelaa just lasten leikkejä. leikkejä. siinä on esimerkiksi tämmöinen mikä on nyt noussut hyvinkin meemiksi netissä, tämmöinen kenno, missä pelaajien tulee leikuta, leikata etukäteen valitsemansa muoto Dalkona-nimisestä hunajakenno-keksistä kymmenessä minuutissa käyttäen vain neuloja. Ja jos keksi murenee, niin peli on ohi. Aha. Ja tämä on ilmeisesti siis etelä ihan semmoinen perinteinen juttu, tämä keksi. Ja siellä esimerkiksi joku, mä näin semmoisen videon, missä tämmöinen vanha mummukka tekee näitä, niin kuin kadunvarsimyyjänä näitä keksejä just. Okay. Ja se on tehnyt niitä aina. Ja nyt se on todella hämmentyneenä kysynyt sukulaisilta, että miksi nämä mun keksit on ruvennut myymään näin hyvin. <laughs> Voi ei. Koska, koska tota, kaikki haluaa nyt ostaa niitä keksejä, kun se on tuossa sarjassa niin iso juttu. Ei, mutta se sai just mainostavaa, niin, niin, kuin se, niin voi. tavallaan joo. Ja sittenhän Hieno tässä oli, mumu. mä en muista, että missä maassa tämä oli tapahtunut, mutta oltiin nostettu, nämä niin teleyhtiöt oli nostanut oikeus syytteen Netflixiä vastaan, koska tämä ohjelma, tämä se tää on just se, mistä me puhuttiin okay. aikaisemmin. Eli tämä ohjelma oli tukkinut nettiliikenteen kokonaan joillain alueilla. Ja sen takia ne oli nostanut syytteen Netflixiä vastaan, että teidän ohjelma on tukkinut meidän nettikaistat. Niinku, miten iso ilmiö voi yhtäkkiä sit olla joku sarja. Ei. Mutta tämä on hyvin hämmentävä, koska tässä oikeasti niinku, on yhtä aikaa niinku, todella raaka ja väkivaltainen sarja, ja sitten ne pelaa hmm. lasten pelejä. No, huh, huh. Se on tosi, tosi jännä, ja se on koko se paikka, missä sitä pelataan, niin se on niinku, tosi surrealistinen ja outo. No vitsi, mä voisin kyllä a, tota, haluta ehkä mahdollisesti katsoa. Mä voin niissä. suositella katsoa. Vaikka yleensä porukka aina sillä lailla, että tämä on niin suosittu, että mä en halua katsoa. <laughs> Olen Noin kuullut, ei. että jotkut sanoo Game of Thronesista silleen. <laughs> mutta mutta tota, ehdottomasti mä suosittelen kaikille. Tämä ei ole okay. kuttu sarja, tämä ei ole turha sarja, tämä on tosi mielenkiintoinen. Okei, okay. pitää siis katsoa sitä. Katto, kyllä, mutta se, että, kannattaa kyllä, vai, varautua vai... vaan siihen, että se on tosiaan aika väkivaltainen ja traaginen sarja. Okei, okay, no pitää sitten katsoa, että millainen mutta... Okei, okay. joo. Eli siinä oli sarjat, nyt meillä olisi eläin. Joo, eläin, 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 eläin. joo, sanonko vielä eläin? <laughs> Okei, okay. nyt saa tota, katsoa Whatsappin. Koska sinne mä laitan siis yleensä Mikolle nämä mm -hmm. <laughs> Koska sehän on paras paikka ikinä. Mutta Sirkkaäyriäiset eli Mantikset oh. kuuluvat ehdottomasti omituisimpien ja kiehtovimpien merieläinten joukkoon. Mm -hmm. Niiden yliinhimilliset voimat ja luonnottoman tarkoilta tuntuvat aistit ja uskomaton ulkonäkö ovat kuin suoraan <laughs> tavallista oudommasta Skifi-elokuvasta. Silti nämä otukset ovat yle yleisiä trooppisten ja subtrooppisten sub rannikkovesien asukkaita ympäri maailmaa, ja lajejakin tunnetaan nelisen sataa. Mm -hmm. Sirkkaarujen maksimipituus on noin 30 senttimetriä, ja ne voivat elää enintään 30, vu 30 vuoden käsiksi. Ihan vain enintään. Niin, niin. pitkää no, no. <laughs> mielestä. Ö, niillä on eläinkunnan kehittyneimmät silmät. Sirkkaäyriäisten silmät ovat sarvien päässä, joka mahdollistaa kummankin silmän liikuttelun erikseen. Ja. Kumpikin silmä jakautuu kolmeen osaan, joista jokaisessa on pupillin tapainen rakenne. Eikä. Tämän ansiosta sirkkaäyriäiset pystyvät arvioimaan esineiden etäisyyden vain yhdellä silmällä, eli lahkon. Edustajilla on syvyysnäkö kummassakin silmässä erikseen. Okei. Eli se on semmoinen niinku yhden miehen eli yhden ravun valvontakamera. Tyyli. Paketti, että se näkee joka suuntaan yhtä aikaa. No tyyli. Tämä on makea, kun... Tämä on mm. ihan näköinen. Niin on. Todella hieno. Värikäs. Kyllä. Uh, sirkka ovat sikäli tyypillisiä äyreäisiä, että niiden vats vatsapuoli on täynnä erilaisia raajoja. Takaruumiin alla on pitkä rivi uimaraajoja ja keskiruumiin alla on kolme kävelyraajaparia. Okei. Okay. Tämä on niin hassu, kun sanoit uimaraajoja ja kävelyraajoja. No, ihan niin kuin ihmiselläkin jos erikseen uimajalat ja kävelyjalat. <laughs> Joo, räpylät. <laughs> Just. Eturu, eturuumissa sijaitsee viisi paria saksia, joista neljä on pieniä saaliseen tarttumiseen sopeutuneita, mutta viides pari on varsinaisesti erikoisuus. Valtavat kuin niinku, raateluraajat. Aha. Erikseen. No, erikseen. Joo. Pitää tarttua jollain. se pitää ja kiinni sit ja, sitten. ja sitten. Niin. Ja sit se raatelee se ra repii sen. Ra. Sillä niin kuin Rats. Kiva. Onneksi et ne et oli se joku... senttiä. <tio> <tio> Jos olisi kaksi metriä, niin ne olisi pelottavia. <tio> <tio> ne varmaan kyllä olisikin. <tio> niin. Raatelorajat ovat kuitenkin se, mikä tekee sirkkaäyriäisistä pelättyjä. Niitä kutsutaankin paikoin peukalon silppojiksi. Saalistaessaan tai puolustaessaan mantis laukaisee rajansa valtavalla nopeudella. Iskunopeus voi olla 23 metriä sekunnissa. Oho. Itse iskun jälkeen syntyvät äkillisen, äkillisen alipaineen aiheuttamat kavitaatiohuplat, joiden hajoamisen saa aikaan toisen voimakkaan iskun. Tämä on kyllä mielenkiintoinen otus. Se on todella, Mun todella <laughs> mielenkiintoinen ja siis jos toi metriä sekunnissa ei sano ihmisille mitään, niin se on sama kuin se menisi niin kuin 80 ne sakset. Kyllä. Että todella ja nopeek. siis, Ilmeisesti näitä pidetään niin akvaariossa, mutta jos niin akvaario niinku laittaa sen käden esimerkiksi sinne, niin tota, se saattaa niinku, tota, luulla sitä uhkaa tekijäksi. Että tota, niin siksi varmaan se peukalon, peukalon on, <laughs> on ja vähän niin kuin sen sanan. Kiva, kiva. Se on aika, mm, joo, tämmöinen meidän ihana eläin. Tosi ihana. Ja siis mä ymmärrän, miksi niitä pidetään akvaariossa, koska se oli todella hieno näköinen, siis todella värikäs ja näyttävä näköinen. Joo, ja näköinen. sitten tää syö niinku, esimerkiksi kun haluaisi laittaa se akvaarioon, niin tää syö just niitä kaloja, mitä yleensä akvaariossa kasvatetaan. Okei, okay, <tai> niin tai että, niitä, että et ne tavallaan on, voi ruokkia niillä sitä sitten. <tai> tyyli, että jos toisessa kasvatat niinku kaloja ja toisessa niinku niitä... Niin niin sä voit siirtää ne kalat sinne, kyllä, jos no, Siinä on edullinen ruoka sitten, kun saa itse kasvatettu. Koska kävis liikkeessä aina ostaa, että moi, mä tulin taas hakemaan neontetroja sille ai miksi. No joo, ja kun, kun mun, ra, mun, rapu syö vaan neontetroja, että tota, onko teillä lisää <laughs> niitä tullut? Olisiko, olisiko nemoja? <laughs> niin, että se, se, ei syö mitään muuta. Että... Joo. Voi vitsi. Okay. meidän eläin nä, ja, ja, meidän jakso Todella, tänään. todella makee. Kyllä, Okei, eläin. kannattaa Joo. Käydä katsoa, minkä näköinen tämä on. Laika. Meidän Syötä jakso sinään. oli nyt siinä. Ja, ja Kyllä, tuota, tämmöinen jakso tällä kertaa. Kiitos kaikille kuulijoille. Ja... Kyllä, kiitämme taas vaihteeksi myös meidän Patreon-tilaajaa <-tila> Sannaa. Sanna löytyy Instagramista runokirjaa äh, Sielun maisemat. Joo. Ja se on nyt e-kirjana myös, se on uusi kirja, kannattaa mennä. Siis Sannella on aivan valtavan ihan runoja. Siis oikeasti on tosi ihania runoja. Kyllä. Mutta joo, kiitos, kiitos kun kuuntelitte. Ollut. Kiitos kun olette olemassa. Ja meitä löytyy sitten taas Instagramissa, jos haluaa tulla katselemaan meidän elämää lisää, niin sinne tulee välillä meidän päivistä tietoa. YouTubesta Kyllä. löytyy myös meidän Kyllä. videoita ja jo. tämmöisiä, joten ottakaa ja niin haltuun ehdottomasti ottakaa ne haltuun, varsinkin se YouTube, koska siellä, sinne tulee meille jatkossa tämmöistä b tyyppistä materiaalia ehkä enemmänkin, missä me meidän päivää jaetaan teille sitten. Joo, ja vähän kerrotaan meidän kuulumisesta niin, Niin, ja Kyllä. välillä jotain haasteita ja mitä nyt milloinkin keksitään. M mitä nyt keksitään ja keritään tekemään ja sille. Kyllä. Okei. Okay. Okei. Okay. <laughs> Palaamme ensi jaksossa. Okei. Okay. Hyvä, mä vaan toistan koko ajan. Okei, okay, okei. Okay. <laughs> <laughs> Mutta tosiaan, me palaamme ja kiitos ja näkeviin. Ja kuulemme. Adios. Hei moi hei. Moi. Moikka. Nyt kerromme lisää, miten voit tukea meitä. Pakko ei ole näin tehdä, mutta kiitos, jos jäksä, tukea meitä. Kiitos. Mene patreon.com kautta aidot oudot. Sieltä löydät kolme eri tasoa, joista valitaan. Jokaisella tasolla on sinulle erilaisia hyötyjä. Kaikki Patreon-tuotot käytetään podcastin kehittämiseen ja sisällön